No, tämä leirihän on ensimmäinen noista käytännön toteutuksista, mitkä tuli mun Merimieskirkolla tekemästä yhteisöetnografiasta, joka oli 4 vuotta kestävä tutkimus, jossa Merimieskirkko oli tärkeä yhteistyökumppani. Ja siinä oli tarkoitus ottaa selville, että mistä oikeasti johtuu se, että meidän britannian suomalaisilta lapsilta niin usein katoaa suomen kieli kouluvuosien aikana. Ja sitten tietysti tuli kauheasti kaikkia ideoita, ja siihen tämä leiri kokonaan perustuu. Se on 3 tärkeää asiaa. Että se on koululaisille, se on valtakunnallinen ja että se on taideleiri. Ja se on koululaisille sen takia, että yleensä meidän lapsilta suomen kieli lähtee tällaisen niin kuin lehmänhäntä laskuun ekaluokalle menon jälkeen. Ja johtuen siitä hirveästi meidän ulkosuomalaispalveluita suuntautuu pienille lapsille, mutta ei niille isommille, koska niiden keskuudessa suomen puhuminen on harvinaisempaa. Ja siksi se on juuri valtakunnallinen, koska silloin me pystytään saamaan niin monta lasta yhteen, että me voidaan tehdä jotakin mielenkiintoista isomman porukan kanssa suomeksi. Koska käytännössähän meidän suomikoululla on sellainen tilanne, että kouluikäisten lasten kohdalla ne ei voi luoda sellaisia ryhmiä, joissa kaikki osaisi puhua suomea ja ilmaista itseään suomeksi, koska lasten kielitaidot vaihtelee ihan hurjasti. Okei. Ja 3. siis miksi on taideleiri? No, se on taideleiri sen takia, että yksi niistä asioista, mikä kävi aivan ilmiselväksi ihmisten kanssa tutkimusta tehdessä, on, että mitä korkeampi kielitaidon taso on, sitä enemmän ihmiset pystyy nauttimaan huumorista, kauneudesta ja taiteesta. Ja mä halusin luoda sellaisen tilanteen, missä koko maasta tulevat lapset ja nuoret voivat yhdessä nauttia huumorista, kauneudesta ja taiteesta. No, mehän ollaan ollut alusta asti mukana, kun Soile on soittanut mulle, että hei, nyt olisi tällainen mahtava idea, ja me oltiin tietysti heti innokkaina mukana tohinassa. Käytännössä Merimieskirkko on mukana tarjoamassa tilat ja majoituksen osalta, opetuksen osalta ja sitten ihan tämmöisen ravinnon osalta. Mun palvelut tulee mukaan siinä, että mä hoidan kaiken käytännön paperityön oikeastaan, yhteydet perheisiin ja yhteydenpidon siinä. Ja sitten on leirillä mukana yhtenä aikuisista olemassa se sosiaalinen turva, tai millä nimellä käytetäänkään. Okei. Se, joka lohduttaa kaikki koti-ikävät ja mahdolliset pahat mielet ja on aina käytettävissä. Hanna on ihan ratkaisevan tärkeä meidän leirille. No, minun paras muisto on varmaan kaksijakoinen. Yksi on se, että joka vuosi mä hämmästyn siitä, miten hirveän hienoa työtä meidän lapset on tehnyt leirillä. Loppunäytökset hämmästyttää mut aina. Mutta ehkä sitten semmoinen yksittäinen asia, joka jäi mulle erittäin mieleen, on ekalla leirillä sunnuntai-aamuna. Mä olin nukkumassa tuolla alakerrassa lattialla, mulla oli kello soimassa 7.30. 7:00 tuli teinitytöt, 13-vuotiaat herättämään, että Soile, mitkä on tapahtunut kellon hätä. Ja se sanoi, että onko meidän on oikeasti pakko lähteä tänään kotiin. Okei, mites Hanna? No kyllä se on nimenomaan sitä, että näkee, että miten ne lapset toimii yhdessä, kuinka nopeasti ne luo ystävyyssuhteita, pääsee semmoiseen aitoon kommunikaatioon nimenomaan suomen kielellä. Ja kyllä mun lempparimuisto on ensimmäiseltä leiriltä, kun kuulee isommilta lapsilta, että kuinka merkittävä kokemus tämä leiri heille on ollut, että menee top 10 ihan vuoden tapahtumissa, niin on se hienoa. No, aika jännittävä. Sillä tavalla, että tämän muutosena leirinä tämä on nyt viimeinen. Ja tulevaisuutta ajatellen lähdetään ajattelemaan sitä laajemmin useamman taitealan kannalta. Eli mietitään yhteistyöjärjestelyt uudestaan. Aina me tarvitaan väistämättä yksi taidealan partneri ja yksi tilat, ateriat ja muut resurssit tarjoava partneri. Mutta tulevaisuudessa tarkoitus on, että me voitaisiin järjestää leirejä, jotka ei ole pelkästään teatteria, vaan että joskus olisi musiikkia, joskus voisi olla kuvataidetta, joskus voisi olla sarjakuvaa, joskus voisi olla arkkitehtuuria, ihan mitä vaan, sirkustaidetta jotakin. Ja luoda sillä tavalla erilaisia, uudenlaisia, yllättäviä leirejä. Okei, onko tarkoitus jatkaa yhteistyötä Merimieskirkon kanssa? Niin jos vaan Merimieskirkko jatkaa mun kanssa yhteistyötä, mä jatkan kyllä.
meidän puolelta yhteistyö on sujunut niin hyvin, että ilman muuta ollaan mielenkiinnolla mukana. Okei. Mahtavaa, kiitoksia. Kiitos.